se on kiinnostavaa. Se on Ilta-Sanomissa. Sä oot ollut rakentamassa alusta lähtien SPV:tä ja nyt oot rakentanut jo kertaalleen mestaruusjoukkuja. Minkälaisista elementeistä tämän kevään mestaruusjoukkue koostuu? No kyllä se edelleen tulee vieläkin koimmissa liemissä keitetystä aineksista. Että oltiin Champions Cupissa ja sitten kauden mittaan pelaajia myös ennätysmäärä tuolla maajoukkuekuviossa. Aina vaan lisää on keitoksia sinne soppaan lyöty ja mä uskon, että kokemusta tässä varsinkin meidän tapauksessa niin tuo meille vaan lisäarvo. Mun mielestä se rakentuu erittäin huipputasoisesta vanhasta rungosta, kavereista, joilla on vieläkin osaamista ja isoa sydäntä. Sitten se rakentuu tulevista nuorista kavereista, jotka on nyt vasta pääsemässä niin sanotusti sille semmoiselle tasolle, millä pärjätään. Siellä on muutama jo lyönyt itsensä läpi. Ja sitten myöskin rakentuu sellaisista kavereista, jotka on pelannut jo aikaisemmin, mutta ei ole ikinä voittanut mistään. Eli kolme tällaista. Mä jaan sen tavallaan niin kuin kolmeen eri osioon. Ja siihen mä perustin se tavallaan, kun mä viime vuonna lähdin kasaamaan joukkuetta. Minkälaista tasonnostoa odotat vielä tähän viimeiseen rypistykseen? No kyllä sellainen on selvä, että semmoinen on odotuksessa. Ja se, mikä on niin kuin hienoa, että joukkuessa ihan jokainen aidosti sellaista myös huokuu. Jos paremmin pitää jotain tehdä, niin pienet asiat tulee ratkaisemaan, mutta ehkä se meidän etu on ollut se, että meillä on ollut kautta historian vaikein kausi. Me ollaan saatu takkiin monellakin tavalla. Mun mielestä se on ollut yksi sellainen, minkä joukkue on ymmärtänyt, että meidän on pakko niin kuin taistella. Mä sanon, että ainoa palkinto, mitä me voidaan tästä vaikeasta kaudesta saada, on se, että me viedään tämä loppuun asti. Että vaikka tämä on SSV:n 10. finaalisarja putkeen, niin se ei todellakaan tule kävelemällä, vaan kyllä nämä on niin kuin ihan mieletön taistelua niin kentällä kuin kentän ulkopuolella. No heitä sananen vastustajasta, minkälainen on SSV? No äärimmäisen kova. Suomen ja maailman kistettomia niin kuin salibändin huippuseuroja ja täällä tietysti meritit on ihan saavuttamattomat tällä hetkellä. Että viimeiset 10 kertaa finaalissa, että kyllä se nyt kertoo kaiken jo sekin, että haaste on niin kuin pahin mahdollinen ja paras mahdollinen, että semmoisen kampeamiseen niin ei tarvitse paljon usuttaa ja sitten kun sen työn pystyy tekemään, niin aika makea on palkinto. SPV tuttu, 3. kerta peräkkäin finaaleissa. Minkälaisia ajatuksia SPV herättää? No kyllä se herättää isoja tunteita ja ennen kaikkea se herättää revanssihenkeä ja me tiedetään, että siellä on paljon ratkaisijoita, siellä on leveä materiaali. Puolustus on mun mielestä vaan parantunut Väänäsen johdolla tässä parissa vuodessa. Maalivahtipeli on mun mielestä yllättävää sinänsä, että siellä on nyt kumpikin maalivahti pelannut. Mutta mä sanoisin näin, että ollaan kuitenkin totuudenmukaisia ja mietitään sellaista asiaa, että mä oon kuullut paljon huhuja, että poika ei ole viihtynyt Pohjanmaalla ja vaihto-oppilasvuosia on jo hyvin pitkällä ja poika haluaa tulla takaisin etelään. Tommi, sä sanoit ISL:lle, että tavoite oli päästä tähän pisteeseen eli finaaleihin. Miksi sä sanoit, että mestaruus on tavoite? Joo, en tunnusta tuollaista sanoneeni, niin voi olla, että lause on jäänyt kesken. Että kyllä meidän ainut tavoite on ollut, että me halutaan tänä vuonnakin se mestaruus voittaa. Että se siinä mielessä aina ensin pitää pystyä päästä tähän pisteeseen, että voi sitten taistella, että varmaan siitä on ollut kysymys. Menestys herättää aina tietynlaisia kirjoituksia asioita. Kurre, täydennä tähän loppuun lause. Koirat haukkuu ja... No joo, koirat haukkuu, mutta SSV tietää itse, missä me mennään. Ja mun mielestä on aina kiva, että jos joku haukkuu ja joku ei usko, niin se antaa lisää voimaa ja ennen kaikkea niin kirjoittaa mitä kirjoittaa, kunhan nimi on oikein.